Oppaan aiheena on Windowsin palauttaminen vakavasta viasta, kuten vaikka viruksen jäljiltä. Mulla on tässä Windows 7 Professional ja 3 tyhjää DVD-levyä, jotka voi arkistuttaa helposti myöhempää tarvetta varten. Aloitetaan varmuuskopion tekeminen ohjauspaneelista, valitsemaan sieltä varmuuskopioi tietokone. Täältä valitaan luo järjestelmän näköistiedosto. Valitaan yhdettä useamman DVD-levylle ja painetaan auton varmuuskopiointi. Kirjoitetaan ensimmäisen tyhjän DVD-levyn pintaan Windowsin ehdottama teksti ja syötetään se asemaan. Hetken jälkeen syötetään seuraava tyhjä DVD-levy asemaan. Lopuksi Windows haluaa luoda järjestelmän korjauslevyn, syötetään kolmas tyhjä levy asemaan. Palautuslevyt on nyt tehty. Kun varmuuskopio halutaan palauttaa, painetaan tietokoneen käynnistyessä Boot-menu-painiketta ja valitaan CD-asema. Painetaan mitä taas näppäintä, jotta asennus käynnistyy. Valitaan näppäimistöasettelu. Valitaan palauta tietokone käyttäen aiemmin luomaasi järjestelmän näköistiedostoa. Syötetään levysarjan viimeinen levy asemaan. Kun Windows tunnistaa levyn kuvan, painetaan seuraava ja valitaan alustan levyt ja osioinnin uudelleen. Toimitaan ruudussa näkyvien ohjeiden mukaisesti. Palautuksen jälkeen Windows on valmis käytettäväksi.